aloitin valmentajan urani, niin suunnittelin sisältöä erittäin tarkasti. Eli tämä asia ensin ja sitten tämä harjoitus, sitten tämä keskustelu, tämä yhteenveto. Ja sitten mä huomasin niin kuin moni muukin, että sama asia, joka toimii yhdelle ryhmälle, ei toimikaan seuraavalle. Kerran mä pidin eräälle isolle johtoryhmälle tämmöistä draamaprosessia ja ryhmä innostui ja sai nopeasti tuloksia aikaan ja halusi niin paljon tuoda sitä asiaa eteenpäin, että ne heti pestas mut myöskin alaisilleen. Ja minä menin seuraavan ryhmän luokse ja lähdin vetämään sitä samaa suunnittelua ja huomasin, että tämä ryhmä ei lämmennyt ollenkaan. Ja tiedättekö sen hetken, kun ikään kuin kompassin neula niin kuin vaan pyörii ympäri ja viisarit lyövät tyhjää ja päämäärä on ihan hukassa. Oli semmoinen niin kuin hetki, tämmöinen niin kuin tyhjä hetki. Ja sitten yhtäkkiä mä huomasin, että hei, että jos mä menenkin tästä suunnasta, niin sitten tämä ryhmä saattaa tulla mukaan. Eli kaikki suunnitelmat uusiksi ja sitten taas uudestaan. Ja näin se toimii ja tämä on toiveikkuutta. Tänään puhun toiveikkuudesta, joka on toinen psykologisen pääoman laatu. Se on äärimmäisen kiinnostava laatu, koska se on yllättävä. Mikä se toiveikkuus oikeasti on? No, se on semmoinen kyky, joka antaa meille sekä tahdonvoimaa että polun voimaa pääsemään päämäärään. Jos toivot jotakin oikein aidosti ja syvästi, niin huomaat, että sussa nousee tämmöinen valtava niin kuin sisäinen tahto. Mä haluan tehdä tämän, mä toivon sitä niin paljon. Ja sä tahdot ja sä tahdot ja sä tahdot ja sä mietit, että miten mä sen tekisin, miten mä sen saisin aikaiseksi. Voiko olla niin kuin markkinointia tai voiko olla joku matka tai voiko olla kirjan kirjoittaminen, mitä vaan. Mä toivon sitä, mutta mä en tiedä vielä miten. Elikkä sitten tulee tämä toiveikkuuden toinen osapuoli, tämä polun voima mukaan. Ja se auttaa sua taas löytämään sitä polkua, että miten pääsisit päämäärään. Ja siinä polussa saattaa tapahtua hyvin useinkin niin, että lähdet johonkin suuntaan, sitten yhtäkkiä tie menee poikki ja sun pitää äkkiä keksiä joku toinen suunta, joku toinen lähestymistapa. Ja samalla se niin kuin toiveikkuuden tämä niin kuin vimmattu niin kuin valomoottori, se tahdonvoima, se pyörii. Mä haluan päästä siihen päämäärään. Ja jotenkin tämä liittyy myöskin, jos ajattelee niin kuin tarinoissa, se liittyy semmoiseen hetkeen, kun okei, tämä sankari on lähtenyt matkalle ja sitten yhtäkkiä hän saattaa nähdä pienen ukon siellä tien reunalla, istuu ja mutisee. Ja jos sankari nyt sitten huomaa tämän sivuhahmon ja ehkä kohteliaasti tervehtii, niin sitten tämä sivuhahmo saattaa sanoa hänelle jotakin hyvin tärkeää, mitä hän tarvitsee niin kuin matkan varrelle. Kun korskeampi ihminen, joka olisi enemmän niin kuin vähän suuntautunut vaan siihen yhteen päämäärään, hän olisi ratsastanut ohi, eikä olisi nähnyt sitä pientä virikettä siinä sivussa, niin tämä, joka on toiveikas, niin hän näkee sen ja saa tärkeää tietoa. Ja se on oikeastaan kuva, niin kuin tarinan kuva meidän intuitiosta. Että jos me vain niin kuin mennään niin kuin hirveän voimakkaasti A:sta B:hen, niin saattaa hyvinkin olla, että me jäädään jumiin matkan varrella. Että päämäärä on liikkunut ja me ei päästäkään ihan siihen, mitä halutaan. Tai sitten voimat loppuu tai resurssit loppuu, jotakin loppuu. Mutta jos kuunnellaan näitä sivuhuomautuksia, niin pystytään aina muuttamaan suuntaa ja sopeutumaan just niin, että pääsemme niin kuin parhaammalla tavalla siihen lopputulemaan ja toiveet täyttyvät.